Aloitin tallennuksen uudestaan, koska ei ole kiva sanoa toisen koko nimeä sillä, että se on YouTubessa. Kuka sanoi? Minä sanoin Timon nimen, niin mä aloitin nauhoituksen uudestaan, kun sanoin Timon koko nimen. Niin ei saa koko nimiä käyttää. Ai. Mun nimeä te ette edes muista kokonaan, se ei haittaa. No se oli ADT ja joku. Mikä meni väärin, kun heti ekasta nimessä? No niin. Viimeinen kirja on ainakin. Ainakin. No, oli parasta, kun joku oli kirjoittanut mun nimeä siihen valkeoselle taululle tänään. Arlette. Eiköhän Charmo ollut. Joo, mä jäin haudon sotasuunnitelmia senkin päämenoksi. Ja sanoin, että mä liimaan, sitten kun mä näen sen, mä liimaan sitten vihreän perukin päähän eri perukin. Se on sellainen tosi eteläpohjanmaalainen tapa. Kaikki D-t on R-iä ja kaikki. Ei, et silti voi nuo päin kettua mennä. Pitäisköhän tää pelikin nyt tähän avata jo? Mä ainakin on loppus jo. Niin mäkin. Tää ainakin tulossa. Joko Ade on sihauttanut? En. Sihauttanut ihmeestä. On kiva kuule juua kaljaa ja pilikki. No jaa, kai sun pakko. Miksi sä tullut rekisteröityneellä nimellä? Ade. En tiedä. Niin. En mä tiedä, miksei se vaihtunut tuohon. Minäkin olen nyt rekisteröitynyt, minun suuret jättikalat tulevat nyt istoille. Kari Grandi. Kari Grandi, joo, se päättää perätä halua. Kari Gandhi, kaikkien joittekin sankari. Kaikkien joittekin. Joo, kaikkien köyhiä. Kaikkien, joo. Kari Mandhi oli sitten niinku, että kaikki rikkaatte sankari. Hehe. Vittu! Eli ei ainakaan meidän. Niin. Santerilla on muuten jotain kaljaa siellä. Niin on. Tuo oli Coca-Colaa. Ei ollut kyllä tällä kertaa. Kaljaa. Pissyä. Vettä. Spermaa. No niin. Joo, sitä jälkimmäistä koko kupillinen. Niin. Tähän sitä varastas olla, että saa juua. Jaa, se on niin naisellinen sitä. Tällä kertaa, että mä juon jopa oikein lasista päin. Niin mitä sä nyt joit sitten? Spermaa vai? Joo, just. Yleensä juot sitä 10 litran tonkasta suoraan. Anteek, mitä sanot? Kuka sanoo? Sanoiko teistä joku jotain? Niin, että yleensä sä juot 10 litran tonkasta tätä spermaa. Joo, se on. Suoraan. Sitä aina kertyy tässä viikon mittaan. Teemu on niin ripeä täyttämään sitä. Joo, se on vähän sellainen. Luojan kiitos, mulla kuulokkeet päässä. Ei mitään hävyt, ei kun niin ei se kuulekaan. Oi vittu. Vittu, mun pitää kääntää kameraa pikkusen. Ettei näy vinoa. Ettei näy vinoa. Ei sillä mikään vittu näy, mua vaan vaivaa, jos se zoomaa mua suoraan nassuun. No on se ihan kesken. Ja siinä oli nuotta. Mikä mappi tämä on? Tämä on tämä meidän base. Savila, Ahsö, Kiski, Haukilahna, Pasuinen, Suorvaita. Tätä ne on otettu kyllä. Siikasolakin, Särkin, Muode. Mitä sanoitte? Eile. Timo, et se on eile ollut pelaamassa, vai oliko? Olis. Oli. Ei kun nimeltä Timo Servula, eihän minä nyt kaikkia voi muuta. No ei, eikö tää ole ihan hyvä. Varmaan nauraneensakaan edes. Kyllä, mä sen muistan. Vittu pierettääkin. Oi, mä yritän imitoida. Vittu pierettääkin. No aika lähellä. No, aika lähellä, ei kuitenkaan. Ei täältä tuu mitään. Kaatapa kolmannen pauku. Huiu, kun menee päähän. Ei jää. No otetaanko tämä tästä? Joo. Ei oo mitään väliä. Hävin kuitenkin.
Onneksi Jussi tolle hienolla asenteella heti liikkeelle. Pessimisti. Se aina sanoo ja sitten se voittaa. Pessimisti ei pety, vaikka ei voittaisikaan. Osa noista autoista on kulma mapin ulkopuolella, haha. Niin on. Kulma mapin ulkopuolella. No nää on extreme parkkeera. Mm. Vähän niinku tuolla mökkikin tuossa. Jepa. Tää laittaa developerille viestiä saa. Vielä eteenpäin. Metsiä tähän näin. Mä menen tänne samaan paikkaan taas. Kimo, sä oot ihan sairaan värikäs. Sulla on niinku joku rastaväritys tossa haalareissa. Kellä? Timolla. Timo on tämmönen vitun jeemon feels good man. Jeemon, jamaika moon. Mä näy kuin pieniä muurahaisia, kun on kuvakulma niin kaukana. Värikkäitä jamaikalaisia muurahaisia. Mä katon. Flames. Tulessa perkele. Eka kala tulee ja heti saman tien kuin painava. Only for the weak and deliver us. Mikähän tätä tulo? Only for the weak. Ahana. 350 grammaa. Ja söi syöti. Haista vittulahna. Tää on hävitty peli. Tää on hävitty peli. Minäkin sun jo valmiiks. Mainos. Ahven 8 grammaa. Vittu, mä en halua nauraa, kun mä häviän, jos mä nauran. Eninkäs se oli. Tää on vittu funbollis täällä. Funbollis. Taas tulee joku painava. Tääkin varmaan lahana. Tässä on ongelma edelleen. Lahanahan se oli. 431 grammaa. Mä menin ihan intuitiolla. Tää on aina kyllä mä puoli sekuntia kattoin syvyyskarttaa, sitä meni intuitiolla. Ja kai munkin sitten pitää saada kala pikkuhiljaa. Ryst. Mitä se on niinku siis oikeesti nyt juo tällä hetkellä? Olisiko se ensimmäinen vaihtoehto vai mikähän niistä se on? Kaljaa. Joo. Mitä kaljaa sä muuten ostit? Sandelsia. No en saatana. Alekokkia. No ei. Sillä karhua. Ettekö tänne muista? Mulla on vähän kalliimpi maku. No vittu, minä muista sun kalliita juppien juomia. Kaikki muistaa. No kerron nyt, kun mua vituttaa kuin vaivaa. Heineken. Niin, Heineken. Kyllähän minä sen tiesin, mä vaan juksasin sun. No haista nyt paska. No täällä kyllä haisee paska. Paan lootusta palamaan. No, minkä vitun takia? Ei tänne kukaan tulossa. Oman mieltymyksen vuoksi. Vitu mieltymyksessä. Vitu toinen kiiski perää. Saatana, haistakaa kiisket taas. Limaa. Haistakaa limaa. Haistakaa limaa. Taas varmaan kiiski. No niin, se oli. Mikä pelityyppi tää muuten oli? Kaikki. Okei, no sitten kiisket ei niin paljon. Sehän näkee tosta vasemmasta yläkulmasta. Ai niinpäs näkeekin, saatana. En oo enää huomannut. No katoppa joo. Niin. Niin, Jussin korostukset. Santeri oikein yrittää, että mä rupesin nauramaan, että mä häviäisin. Tai että se pääsi mun ohi. No niin, ja se pääsi jo. Kannatti. Mä tuun näillä kiiskeillä, saatana, sun ohi. Sehän olisi hei tosi ikävä, Jussi, jos sä häviäisit. Se olisi erittäin ikävä. Hyvin ikävä. Joo, jotain sellaista. Mikä vittu siinä on, kun ei ota kiinni? Noni. Vittu taas joku kiiski. Ne pari isoa lahanaa tuli ja nyt sitten niin hävitty on peli.
Hyvä Jussi, just noinhan se menee. No mene, mene. Taas joku kiiski. En usko hävittyperi, koska kuule, mulle ei nyt päässyt näpäpnyttyä vielä kertaakaan. Mut se on häviö, jos ei ole ensimmäinen. Sitten mä vaan tuudittelen itseäni uneen illalla, että no, ainakin olin toinen tai kolmas. Sehän on ihan hyvä peli. Vittu näitä kiiskejä. Sillä kuparilla tulee paljon enemmän kiiskejä kuin sillä hologrammipaskalla. Miten sä käytät sitä kuparia? Irtosi! Koska mä huomasin, että lahja... toi oli? Se oli Timo, mutta niin... niin mutta niin, niin... Olemillaan kuparilla saa paremmin lahnaa. Koska mä pitkään aikaan sanon lahnaa, vaikka lahna on ollut mapissa. Klassik kalaepos. Näin saat. Älä tee niin kuin minä, tee niin kuin minä sanon. Oho, särki, 24 grammaa. Ups. No niin. Sieltä se vetelee. Varmaan lahnaa. Onko lahnaa? Mitä se saa siellä? No lahnat on ollut niitä, mitä on isoimpi. Sitten mulla oli joku 140 gramman paasuri. Oho. Se on aika iso jo. Mutta ei mulla ole kuin 4 lahnaa tullut kuitenkaan. Mulla on tullut 2. Mulle tuli eka ahven. Mikä on Santeri suuri? Irtos. Lahana 314. Mulla on lahana 431. Voi vittu, sitten rupes kiiskiä tulemaan heti. No siellä on ne parit muutamat lahnat ja sitten siellä on vaan kiiskeä. Nee. Sitten vähän nostalgisempaa musiikkia. Ei pitänyt ihan tuota painoa. Kiiski tuli. Sä tiedät. Kohta kuulet. Otas keltainen toukka. Mitä toukkaa tai mitä yleensä Santeri pilkkiä käyttää? No mulla on nyt tässä kupari pysty. Mulla kans. Mutta mitä syöttiä sä käytät sitten sitä toukkaa? Punaista toukkaa. Synteettistä vai tuoretta elävää? Ihan elävää. Voinko ottaa keltaisen tuon? Mä aika harvoin käytän mitään muuta. Jos mä käytän jotain, niin mä laitan synteettisen ja sitten ne menee aina niin nopeeta, että vituttaa. Hmm. No, toimissaan. Mä voisin sanoa, että keltaisella ei ainakaan mulla näppää, että vaihan keltaiseen kitkuttelevaa paskaa. Joo, vaihan saman tien toisen. Ei tästä mitään tolla tuu. Aloitin synteettisellä. Tällä on nyt elävää punaista. Ai jaa. No, toimii. Vitun kiiske. Onko teillä muuten töissä ruvettu mitään järjestelemään siellä, kun... Siellä kuulemma se halli tulisi kokonaan meille käyttöön. Joo, se hallipuoli loppuu vissiin. Ajaa. Miksi mä oot tommoista kuullut? Mäkin tänään kuulin. Tai siis kun me meinaisko ne sinne... Mitenkä ne nyt siinä sanoo silloin se? Jotain hommia saattaa jäädä, mutta mun mielestä se koko halli on sitten meillä. Että... No tuo on, ei oikein paikkaa, mutta on varmaan se tyylin se viimeinen huone, saatana, mikä sopii jotakin. Niin, kun ilmeisesti siinä jotain niitä peilihommia on jäämässä ainakin, että me ei mitään sellaisia tehtäisi. Mielenkiintoista. Niin ja sitten niiden lavojen tekeminen, tai niiden lootien tekeminen loppuu vissiin kokonaan tässä. Joo. No en kyllä tiedä, että miten vitus tollasia voi mennä niin paljon, että niitä pitäisi noin paljon tehdä. Niin. Mm. Tästä ne ei tule enää yhtään vittu mitään.
Nyt joku näppäs, mutta ei varmaan näppää enää uudestaan. Joo, mullakin loppu kyllä tästä, että tää vaihtaa varmaan. Miten siellä? Se on kerran koin. Ei tuo Santerin kaula niin hirveä oot, kun saa sen ei. Pari lahnaa, niin ei. Saa kiinni saman tien. Jollain kaikki aika lähellä toisemme loppujen lopussa. No nyt sieltä tuleekin joku paino. Ei vittu, se irtos. Iso vei pilkin. Voi vittu. No niin. Taas uusi reikä ja kiiski ekana. Minkäs tähän nyt ottais? Tää on tuo. Ihan huvin vuoksi. Siellä oli joku erittäin painava. Paskiaine. Eli enpäs lähekkää vielä reijältä. Jaa, ne vaihtoo turmion kätilöihin. Joo. Sattuu olemaan yks mun suosikin yhteesti. Joo. Turmion kätilöt on vähän semmoinen, että sanoo, että se on vähän semmonen, moni on tästä asiasta eri mieltä, mutta mä oon sitä mieltä, että se ei vaan useimmat bändit niin muuttuu vaan huonommaksi, kun ne julkaisee uusia levyjä biisantoja. Musta kätilöt ei huonone yhtään. No mä ainakin tykkään enemmän niistä vanhoista kyllä. Että... Niissä on kyllä tiettyä aggressiivisuutta, mutta ei näissä uusissakaan mitään vikaa ole. Mm. Tai ei itse tuu kuunneltua niitä niin paljon yhtään. Että... Tänne kaksi levyä. Kävi me niitä livenäkin kattoo tossa viime vuonna, oliko viime talvella. Kuinka olis nyt pysty holoa joo. Vielä? Tähän reikään. Tää oliko Ade silloin, kun siellä oli se... Mikä vittu siellä soittikaan kätilöiden lisäksi silloin? Sotajumala ainakin. Se joo. Oli. Joo. Eikö se ollut myöhemmin siinä kans sitten? Joo, mä kävin niille. Se on justiin noita mun mestoi. Kalat ei vissiin tykkää oikein kätilöistä. Jumalauta. Ei tuu mitään. Tästä ei tuu yhtään mitään. Ei tästäkään. No vittu kiiski, tuli vielä 26 grammaa, nyt mä kyllä vaihan reikä. Vois unistalla. Reijän vaihto, saatana. Ei irto. Tää on jo 8. Oikeesti 8, joka irto. Eiku 7, joo, anteeksi. Itse mä liikun vähän lähemmäs tuonne. Punnituspaikkaa lähemmäs. Joo, en mä kyllä tuu saamaan edes Timoa kiinni näille visuille. Mä en tuu saamaan edes Timoa. Voi vittu, pienenee vaan. That's what she said. Aina kun vaihtaa uuteen, niin pienenee vaan. Kuulostaa niin väärän. Mutta se on täysin mahdollista. Niin. Mun munaskuut ja vasen reisi lämpenee kovaa vauhtia. Tämäpä mielenkiintoista. Joo, koska siinä on halla. mä ajattelin, että oletko tarkistanut ohivuotojen mahdollisuusvaarat? No niin, ja minä tipaahin, voi vittu. Mähän sanoin, että toi hävitty peli, kun mä sain sen 700 gramman lahana. No älä vedä niin isoa heti aluksi. No vittu kun ne tulee, ne itse haluaa. Vittu kun ne tulee. Niin. Se oli kato, kun Santeri vähän sua nauratti, niin heti meni vielä vituiksi kaikki. Mm. Se on niin pieni. Tuli se sintti.
Eiköhän tännekin tullut jotain näitä, jotka irtoa. Mitä Timi? Timi. Mitä sä oikein lollottelet siellä? En tiiä. Eilä se oli Jussi, joka jatkuvasti typo vittu. Jatkuvasti kirjoitti tuonne chattiin jotakin. Vahingossa. Sen pika. Mulle on iskenyt. Toimi saatana. On se joku saatanan pikkusintekijä on irtoa. Vaihan takas synteettisen. Perkeleen pasurit. Ai ai. Oho, menikö mä Timistä mukaan ohi näillä paskoilla? Ai näillä kiiskillä oikein. Ai sulle ei tuu mitään kiiskiä kummempaa. Nyt tulee joku vähän painavempi, mikä tätä tulee. Toivoisin jotain isoa lahnaa. Jos ees Timo voittais, niin olisi... No lahnahan se tuli. 253 haista vittula ihan lahna. Se oli mun suurin kalan lahna, eikö siis 235. Suurin kala lahna 431. Mietin vaan, että missä pituun välissä mukaan 700 grammasta saanut. Kun äsken jostain puhui 700 grammasta, en tiedä. Vahvempi se. Taas tulee joku paino, niin pitääkin olla lahna. Sulla oli varmaan 700 grammaa eroa siitä. Niin, voi olla. Joo, lahna tuli. 326 lahna. Rupes sitä tulemaan, kun vähän vaihto paikkaa ja syötti. No. Mä laitan tuon soimaan, mutta kätilöt hävisi tuosta johonkin vittuun. Kätilöt meni vittuun. No sinnehän oli järkeäkin jopa. Joo. Joo. Röyhty. Röyhtäily streams. Joo. No, mihin mun kalat hävis? Jaha, mihin hävis mun lahnat, saatana? No mulla tää. Mä sain 2 lahnaa. Jos Timo ei saa mitään, niin mä oon ihan hyvillä vesillä. Ja tuossa naurusta päätellen, että Timo saa jotain. Voi kun tuli pikkusälki. No niin. Tää on saanut jotain. Mulla on 16 kalaa yhteensä. Sama. Mulla on se 23. Taas tulee joku vähän painoempi, veikkaa lahnaa. Äläkä sitten saatana irto. Hitaasti kyllä vetää ylös. Mikähän siellä tulee? Lahnaa 313. Nyt kun tulee hyvän kokoista kalaa, niin sitten muille tulee vielä niinku enemmän hyvän kokoista kalaa. Ei mulle ainakaan. Kiiski 61 grammaa. What? No niin. Ihan. Kavii matoseni. On se nyt perhana.
Ehkä mäkin vaihtaisin rööriin. Mä tuun tähän Santeri ihan viereen. Kokeilemaan näitä Santureista. Ei ainakaan itselle oi vähän perhana aikaan täältä tullut mitään. Mitä se Timo nyt vetelee siellä? Kiiski, 65 grammaa. What? Mikä täällä on ennätys? 82. No ei oo kaukana enää. Kyllähän minä oon hävinnyt. Se on selvä homma. Aire kokeili tässä, lähtikö se heti pois siitä. Joo. Minä vain kastoin tuota toukan kärkeä tonne avantoon ja reikään. Joo, nyt mä lähdin vittuun. Kiiski 70, what? Koko ajan kasvaa, vielä tulee joku 100 kilon kiiski, saatana. Ei näy mitään muuta kuin kiiske huulet, saatana, reijästä. Se on kyllä jo aika iso siinä vaiheessa. No ei. Että menis nyt tuo 8 minuuttia jo. Joo, vitut, minä vaihan paikkaa vielä. Haistakaa tänne kukkeli, saatana. En tiedä mikä se on, mutta haistakaa kuitenkin. Okei. Okay. Okei. Okay. Haista Timo kukkeli sinäkin. Kiiskillä ohitte. Mäkin sain just samalla sekunnilla kiiskillä. Mulla on 14 kiiskeä. Tää on mun toinen kiiski. Mulla on 11 kiiskeä, taas tulee kiiski. Joo, kiiskihän se oli. On 12 kiiskeä. 10 grammaa. Varmaan syöt ja syötti. Ei se ollut. No joku painavempi tulee. Varmaan laahna. Mulla on laahnat ihan jäänyt. No ei! Säyne, 466 grammaa. No niin. Metsille ja muukin ohitten varmaan. En mene. No en ihan varmaan nipinapin meekään. Pian nähdään tilannetta taas. Dammit! Mä oon niin lähellä Adea. Vittu. Oliko mulle syöttiä? Oli. Timo kyllä niin hyvin ikävästi täällä löytää jotain, että taitaa vähän sija 5 minuutissa pudot. No en tiedä näillä kiiskillä, kun 8 grammaa ne.
taisi olla tämän paikan ainut säyne. Tai tän alueen, missä mä oon. Pitun kiiskit, saatana. Lahnat on jäänyt, mutta pasuria vittu tulee niidenkin edestä sitten. Turist. Ne on niin paljon pienempiä, saatana. Tuliskin jotain pasuria, mutta meni aivan kriskeitsi. Tulis toinen säyne samanlainen, niin ehkä saisi ainakin. Tuskin tulee. Joo, jos mä en mitään isoa nyt saa enää, niin en voita kyllä. No vittu, jos en mä saa isoa, niin mä häviän. Perkele. Oho, kiiski ei vienyt synteettistä syöttiä. What? Mullekin kävi kerran niin. Ai kahtaa vähän chiittaamiselta. Ihan selkeitä chiittaamista, jumalauta. Kyllä. Chiitengillä laitettu kiinni. Vähän arvoja kohilleen täällä. Niin. Voi vittu, taasko joku kiiski. Ei, no ahven sentään 77 grammaa, mutta en mä kyllä ADA enää kiinni. Kultavasti saa. Vittu, minä jäin juoksemaan, mä pystyin olemaan tässä enää. Tämä on aika tiukka kamppailu, varmaan voitosta. Ehkä. No vähän joka sijasta tiukka jos kamppailu. Jos sä oot saanut jotain. Nyt tulee jotain pientä ahventa tässä. No, jaa. Ahve vei kaiken. Toiseksi viimeinen synteettinen syötti lähti. Oi vitun 8 gramman kiiskat, perkele. No on, sieltä tulee ahvenia. Ei, vaan syö syöttiä kyllä vitusti. Tu tänne vaan. No, saa nähdä mitä se Timo sieltä saa nyt. Ai vittu. Mä oon vissiin 7 kalalajia. Kiiski 9 grammaa, viimeinen synteettinen. Jos vielä yhden kerkiäs nappaamaan jonkun täällä. Joo, ei, syöttekin vieti, joo. Tupakki kusitaako tämän jälkeen, jos käy? Ei missään nimessä. No, yhyy, minä hävisin. Ranteet auki, saatana, ja rakekuitti, ja deletoidaan peli, ja jotain tämmöstä. Syöneidi kapseli.
Vilkkimatsia ottaa käymättä kyse. Alo, olen linjoilla taas. Hei, me lähetään pian. Mihinkä te lähette? Tauolle. Jasso, hyvä. Kusitupakkitauko. Mä en kestänyt enää, mun oli käynyt. Perhana! No huh. Ei vittu paljosta jäänyt saat. No ei, eikä jäänyt enemmän. paljoa adestakaan, saatana. No mä luovutin pikkusen aiemmin kuin olikin. Mulla on aika pitkä tuo mun kalalista. Mä näköjään. Kato taas. Juu, on. Meleekö ne? Mulla nyt ei sulla mitään monta. Tupakkikusitauko. Enkä nyt tupakkikusitauko. Joo. Timon kiiskimäärä on kyllä aika kiitettä. Mä katoin kans sama, että joo. No 19 ja mitähän... Katsotaan, lasketaan piruttansa keskipaino tuohon. Lasken nyt, herra matikkanero. Mikä se on? Mulla on 19. Joo. Melkein 27 grammaa keskipaino. Tuo ahve vähän sinänsä yllätti. Muistan yhtä, että tässä paikassa nuo takia. No. Mäkin sain muistaakseni muutaman ahve. Katsotaan, 4, joo. No niin, tipsukkeli. Mikä se olisi seuraava mesta? Jaahas. Mitäs täällä oli? Katsotaas. Ei näytä kovin hyvää. No ei mitään kovin valtavaa ainakaan. Nee. No, mä oon yleensä pitänyt basicen sitä, että vähintään 5 kalalajia saisi olla saatavilla. Mikäs tämä on? Mitä mä nyt tuo? Eihän tuolla ole ahvehauki kiiski. Vittu, jee! Tää ei oo pitkä lampia ennätyslistalla. Joo, ei sitten sitä. Mitä tää heittää mulle jatkuvasti tätä oranssia paskaa tähän ruutuun? Mitäs paskakalaa tuolla? Aika olematonta. No on. Mikäs tämä oli? Tämä oli tää saatelin. No tuo oli ihan tyhjä paikka. Ihan tyhjä paikka. Et se voi olla tosisessa tästä. Tämä on joku oikein helvetin iso mesta vissiin kanssa. Joo, mutta tämä on musta ihan hyvä. Se olisi lajeja ainakin. Ei justiin. Tämä olisi munkin mielestä ihan hyvä. Mutta oliko tässä kuinka monia lähtöpaikkoja, vai onko tässä vain se yksi? Jaa. No kaikki lajit ainakin saa, mutta en kehtää painaa tuosta aloita, jos se menee jokin suoraan sinne. No ei, joo, ei tässä ole lähtöpaikka, nehän lukis, jos se olis. Katso, ettei tuu turpia. Varo, ettei tuu turpaan, saatana. Minestä on kiiski? 55 grammaa, no se ei oo kovin järkky iso. No kyllä, silläkin kokoa piisaa esiin. Who opened the beer bottle? Ei ollut kuin limsatölkki.
Timo, älä on nössö. Viimeinen, mikä mulla on kaapis, nuolta tölkkejä tällä hetkellä taas. Timon limupide. Santeri tietenkin haki hirveen kasan viinaa jostakin kaapista tähän vieressä. No niin, nyt on vitut. Ei oo viina. Oma tekosta kiljua tai jotakin. Ihan kaljalla mennään tänään aina. Ei se huono vaihtoehto ole. Ei. Tai ei tiedä jaksaako sitä juua tänään paljon. Jos huomenna pitäisi johonkin lähteä sitten. Sitten kannattaa juoda huomenna. Niin. Ei toki ole mitään informaatiota tullut. Suomo Horlo, mikä mappi? Lähteä. Joku. Tuolloinko mitä ja mikä tää on? Vittu kun näyttää taas tällaiselta, että mihin tässä oikein menisi. Mä tiedän tismalleen minne mä menen. Ja mä tiedän, että mä en tismalleen tuu voittamaan, vaikka mä menkin sinne. Kaatapa paukun. Mistä tää lähtee oikein? Tosta ihan keskeltä olevalta saarelta, tosta pienemmältä. Kai, ymmärtääkseni, en mä tiedä. Joo, just siitä. Joo. Ade ja sen tarkka muisti. Mitä sä vittuilet mun muistista mulle jatkuvasti? No kun sä kehut sitä, niin mun pitää vittuilla, kun se ei oo oikeesti niin hyvä, mitä sä kehut. No ei oo sulla hirveesti varaa, kuule huomautella mulle mun muistista. Vai mitä? Oliko se Timo eilen täällä vai? En ollu. Ei kun munti paukkua, niin en sanonut mitään. Melkein voisi sanoa, että pare olla hiljaa kuin sanomatta mitään, mutta en olekaan hiljaa. En mä edes muista, mitä mun piti sanoa, mutta... Sä et vieläkään muista, sä et edes muista, mistä sun piti kostaa mun. Ai, tää oli tää mappi, joo, tätä mä sain joo. Joo, tätä mä sain joo. Pitäisikö mä mennä katsomaan tonne saareen, että mitä tuossa lammikossa. Koita aluksi tällä ja sitten mä luultavasti vaihan lurea. Lure. Mä menen tänne saaren lammikko. Sitten mä nauraan, jos joku vie pilki. Joku iso vittu jäänyt jumiin sinne 10 vuotta. Syönyt levää, lihonnut vitusti. Odota siinä kanssa. Oikeesti, jos täällä on jotakin kalaa, niin... Hörpsis. Ja menikö Timo siihen keskilammikkoon vai? Vai kuka siellä? Euu. Vai siihen pieneen rapapaskoon? No mä hauskat siihen kukaan vastaan. Häh? Ignoratkaa vaan. No, täällä pieni ahvens ainakin. Nyt Areste repeilee tämä ilta. Ei, mutta toi teidän ignoraaminen on jotenkin aivan mahtavaa. Mitä me ollaan ignorattu? Niin. Otan vihreän liitsin käyttö. Just that. Olipas hörppyä. Voisi ruveta black metal röyhtäilijäksi. Black metal röyhtäilijä. No vittu, kyllä sitä joku pierumetallillakin tekee voittoa, niin mikään ottaa sitten jollakin muulla. Mitä vittu, tässä piti tulla kaiken järjen mukaan ihan vitusti kalaa, tästä tuu mitään. Ahven 254. Se oli jo aika löytty, kyllä. Tosta tulee hauki, mä tiedän sen. Mulla on semmonen perstuntuma, että siitä tulee nyt hauki. Nyt tulee joku painava, ainakin ei. Meinaa tulla. Paska. Toivottavasti ei irtoa. Mene kotiin, jos... En mene. Mihin se sit... Ahve 421. Joo. Oletko ton Leechin käyttöön, niin johon lähtee. Okei, joo, en oo siis tuolla paikasena. Irtos joku saatana. Vois mennä tupakille. Tää vittu peli, taas tulee joku painava. Niin justi. Ei, tää oo kaakomin painava, varmaan 200 grammanen.
Ahven 355. Niin, mikä 200 grammaa ne. No eikö, tää on semmonen yksi mappi, missä mä koitin justiin niitä vieheitä kaiken näköisiä, nyt mä tiedän, millä mä saan. Taas tulee joku painava. Saman tien laskee tonne, niin saman tien tulee. 221 ahven. Ja sehän lukee siinä järven selostuksessa, että täällä on ahvenia paljon. Eihän minä nyt mitään lue. Mä vaan katon sen kartan siitä. Elämässä millään kirjaviisaudella selviä, saatana. Niin. High five. Taas tulee joku. Ahven 245. Aha. Hyvä, kun tämmösen mun harjoitellun mapin otitte. Tai Timo otti. Äijää. Pitää laittaa blokkilistalle tästä lähti. Eikö? Joo, ei enää ikinä uudesta. Sinne sama mitä meri. Laitan nyt saman tien sitten munkin lempipaikka vielä blokkilistalle. No, meri seuraavaksi. Ne blokkilistalle vai? Niin. Ei, kun kartaksi. Okei. Okay. Ei vitussa. Tu meri on ihan perseestä. 2 tunnin merimatsi. Joo, ei kiitos. En mä jaksa olla 2 tuntia kusematta, en ainakaan tässä kunnossa. Nyt reikä hiljeni. Sä tiesit lähteä. Mikä vittu tässä on, kun nää pienimmät ahvenet aina vetää koviten tuota vapaa? No kun ne on semmosia, että vittu minä haluan ruokaa. Jaha, taas tulee joku painavempi. Luultavasti aaven. Niin just. Ei se vittu irtos. No otanpa paukun tällä väli. Annan teillekin mahdollisuuden. Älä nyt, älä halla nyt tussyli. Mene pömpelin päälle. Tuohon. Siika. 327. Mun suuri kalo on ahven 421. Noi, viimeinen pakku vodkaa meni. Sitten siirryt tähän bensaan. Taas joku painavempi. Ei bensa, vaan diesel seuraavaksi. Ihan vitu. Ahven 245. Taas tulee joku. Oho, se laittaa vasta. Se on isompi ahven. Ahven 295. Älä nyt saatana sano, että sulle tuli hikka. Niin. Hyvä. Mm-hmm.
Kyllä mulla on vissiin tänään vähän huono kalaa päivä. Ei se mitään. Saatana silakkasanteri ottaa mua kiinni. Eiku joo, tuoltahan tuli niin vitustikkaa. Nythän minä muistankin. Sinne. Stemps. Tää kyllä meni aika hiljaiseksi tää reikä tässä. Joo. Kuulosti vähän niinku tosi oli siellä samalla reijällä kumpikin. Meni hiljaiseksi sama reikä. Tai siis tää reikä ja sitä Timoselta. Joo. Timo tietää Tismalle mihin ne muilla on reikiä. Tai Timon ohjelman mappi, se on oikein tahallaan hiljentänyt sieltä seudulta kalat. No voi ne vittu. No? Ei sano mitään enää tämä. No ei munkaan reikä sano mitään. Se vaan ammottaa tyhjyyttä. Montako kaljaa on silakkasanteri juon? Ei oo ku toinen vasta meinas. Amatööri. Upsis. Mä oon 7,9 annosta. Yritäpä juoda kaljaa niin nopeesti. Ei oo niin helppoa. Ei se ookaan. Sen takia mä juonkin helpompaa juotavaa. Voi halla, kun sinä annetut mun syliin nyt. Aina tulee syliin nyt. Läheisyys kelpaa, mutta tarvitsi niinku sitä ihmisläheisyyttä, eikä tämmöstä kynsikästä. Rasisti. Joka kynsii mun saatana reidet reijille. Olipa hassun näköinen kala. Oli sorva. Joo, ei tää hiljeni kyllä täysin tää paikka. Kultakin mä rupesin saamaan kalaa. Ja välilyönti ei jos se toimii, että vois vetää se ylös niinku kivasti. Taas se nyt chattiin spämmit sitä space. Näköjään. Ja ihmekään kun ei toimi. Uusi intuitio. Missä on punnituspaikka? Se on tuo. Eli tonne. Kyllä on pilu iso ahventa. Tai no ei tämä iso, mutta niinku yllättävän ollakseen ahve. Joo. Kyllä mullakin on sellaista 200 grammasta ollut aika lailla. Ei ihan. Mutta nyt ei taho oikein tulla mistään mitään. Niin, ei oo uue reijä. Jos tulisi joku lötkö ahve, niin olisin kiitollinen. Sä oot jo, eikö sä oo saanut jo? Joo, mutta lisää. Älä oo ahne. Ahmed ahne. Pitää olla ahne. Aina. Voi pyrsys. Mikä vitte? Häh? Joo. Näköjään. Mikä?
Sorva. Okei, okay. Asia selvä. Onko nuo sorvat jotakin matosyöttöjä juoppoja? En mä taas muista. Nähän sinne meni, näin. Morri. Jaha, Timolta vieti pilikki. No, Timo ottaa tasurin käyttää ja vetää sieltä jonkun iso. Paskat. Mä en ole kyllä löyä uutta paikkaa millään. Intuitiolla. Sinä ja sun intuitio. Intuitiolla minä uuden naisenkin valitsin. Intuitio. Se oli ensimmäinen, joka jossu karkuun. No okei, okay, sori, oli vähän huono vitsi. Mä en edes tajunnut vitsiä. Ehkä parempi niin tällä kertaa. Ahven 150 grammaa. Tuleeko sieltä joku vitun kiinni? Ei, se jarruttaa. Affe! 162. Ei tällä vavalla vaan jarruttele. Mikä vapa sulla on? Se mikä mulla on aina. No mikä se oli? En minä muista. Pienempi punainen. Minulla on pieni ja punainen. Voi vittu, täältä tulee vaan joku ohjus, saatana. Sukkula Venuksesta pois. Jep. Oho. Mä rupes tulemaan nyt vähän suht parempaa kuin... Mikä? Ei mitään. Sorva. 223. Irtos. Jee! Irtosi. Jussi tyylillä. Ei naurata. Ei tietenkään. Sä et ole vielä tarpeeksi väsyksissä ja sua ei vielä piereetä tarpeeksi. Vittu mä pieren samalla. Kissa suorattaa kake hajun tuossa. Karvat vaan heiluu. No ne heiluu joo. Ja se vaihtaa välillä asentoa, mutta... Ja sitten mietit, että mikä tää kissa taisi ihan paskaa. Niin. Joutuu nuolemaan itsestäsi se kaiken sun pieruhajun pois. Tässä on vähän kisat mennyt näköjään päälailleen nyt, että tuo alun perusteella. Kui? Mä oon viimeisenä ainakin nyt. Mitä supiatte mun kanssa pelleilemään saattamaan? Vitsi. Sen hän haluaisi tietää. Sorva 162. Mikä on isoin kala ihmisille? Siika 327. Ahve 421. Timo? Uha 888. Oho! Semmonen rötäli sulla siellä. Timo nyt tutki. Timo nyt tutkii kaikki paikat jälkikäteen, tai siis etukäteen, että... Joo, tuolta saa kalaa, tuolta ei saa. Sen siis syöttää kaikki syöttinsä pilkkinsä, että ne saa lisää painoa, kun siellä on joku metalliläpyskä niiden mahassa sitten onkin ne ylä. Luultavasti. Ovela, etten sanoisi. Mä irtosin. No totta helvetissä se irtosi. Mistä tää tullu mitään? Enää. Isäs tässä ei tullu mitään, kun mua yritettiin. No ei varmasti. Sen takia susta tuli tommonen ihmeellinen. Täydellinen saatana. Ei vittu mun... Ei, mä laskeudun alaspäin. Kuules Halla, mees nyt vittuu siitä. Miten vitus mä löysin jonkun pohjan täältä saatana?
Kairasit se pohjaa. No näköjään mä... En kattonut yhtään syvyyskarttaa, niin tossa välissä on joku saatana. Karikko perkele. Höhö, vähän oot tyhmä. Kyllä. Näin tyhmän pitää juo lisää kaljaa kyllä nyt. Joo. Viisastuu. Niin. Eipähän sitten ainakaan välitä siinä vaiheessa, kun on tarpeeksi juon. Ja tässä olikin aivan saatanan matala. Paitsi että heti tuli joku jätti. Säyne 592. No vittu. No niin. Vittu, ekalla sekunnilla kävi kiinni. Mut tuli Ahven 124. Ja täältä tuli Ahven. No Asma varmaan häviä, voi vittu tätä. Et sä viimekskään hävinny, kun mä hävisin. Ei kun... Minä hävisin. No niin hävisin. Niin hävisikin. Vittu, ei tässä kyllä enää mitään sitten, kun tulee tuollasi. Yksi ainoa parvesta eksynyt säyni. Niin. Onko säyni muuten parvikalla? Enpä tii. Hauki ainakin on parvikalla. Menny vittu. Mä tuon tämmöstä keskivittuusta ahventa. Se oli hauska ääni. Hyvä. Hyvä. Okei. Kyllä. Ahven 82 grammaa. Haistetaan. Missä se AD oikein täällä on? No pikkuhiljaa rupeaa kyllä miettimään. Tuolla vasemmalla vai niin, mihin? Mä oon täällä alhaalla. Jaa. Pitää tulla sinne pian. Ei se oo koskaan tepsinyt se, että tuutte mun viereen. Ette kuitenkaan. Ei sekään ole koskaan toimit Jussi on saanut viitosti. Kyllä, ja siinä eilisen viimeisessä pelissä meni hyvin. Ai, mä en muista. Mä muistan vaan, että se kirjastit, mutta minkä takia mä oon tullut näin paskaan paikkaan kalastamaan. Niin. Sitten mä kairasin siitä paikasta ihan viereen ja heti tuli ihan helvetisti kala. Mulle itselle tullut justiin mitään, saatan. Oho, isoin ahven tähän mennessä, 490. Kahkuha, 640. Miksi minä häviän joka pelin? Eikö se justi sanoa, että hyvä, kun otit tämmösen sun lempimapin? Niin. Mie oma. Okei. Okay. Etkö se sitä paitsi aina häviä, Jussi, jos se tarvitsee olla? Mitä kalaa se... Ajasta. Mitä kalaa se Ade on sieltä oikein saanut, kun on ollut noin iso? Varmaan madetta. Kaksi, melkein 500 grammasta ahventa ja yksi 640 grammanen kuha. No on siinä nyt vähän jotain muutakin, kuin 3,5 eroa mullakin vielä. Niin, mutta niin mä ajattelin niin äskeisen tilaston aikana. Ja vittu, nyt tuli kiiski 400 grammaa. No katsotaan lopputilasta. Mä muistan, aika iso ahventa tästä ainakin tulee sitten muutama sorva. Mikä vittu tämä? Kuha. Vittu noi kuha. Tulee joku tau... Joo, joo, joku vitun pikku
Oh, iso kuha oli. Noi kuhat näyttää ihan vitun typeriltä tässä pelissä. Älä. Kui iso. Se oli joku 490. Eikö ollut vielä alamittainen? Ei näköjään. Eikö se oli 450 tai 400, mikä oli alamittainen muistaakseni? Joo, ei tiedä. Ahven 71. Satagrammanen ahve ja nyt mun hahmo saa, että oho, nyt rupes tulemaan ihan hyvän kokosta. Joo, ne tulee aina vitun tyhmiin kohtiin ne kommentit. Jep. Okei. Okay. 4 grammaa eroa mulle ja Santerilta tässä äskeisen ja nykyisen tilaston välillä. Nyt pitää jo tulla kyllä häirittämään tuota kalan saantia. Mun vai kenen? Juurikin niin. No sehän vastasi paljon. Lähtöpaikka on tuossa. Jos laitoiden pääsy, että on näköjä. Hassuja ääniä. Kyllä ihan tällaisilla vähän päällä 100 grammasilla saa kiinni enää tässä. Juu, ei. Se on niinku 3,5 kiloa eroa. Pientä kaulaa. Pitäis tästä äkkiä matalikosta joku 4 kilo hauki ottaa. Eikö se nyt mahdottomalta kuulosta? Ei. Oh, mihin mun mato hävis? Teki jonkun vitu simsalabim agregadabran. Lintsas töistänsä, saatana. Mulla hiljeni, tuliko joku saatana häirittämään tähän mun ääneen? Ei. Timo tuli houkuttelemaan jollain. Oikealla pilkillä sieltä. Oikealla pilkillä. Niin. Vitun kala, tulkaa nyt. Jussi sitä jonkun vodkapullon siihen pilkin sijaan. Enpä muuten ole vaihtanut kairaa tähänkään, saatana. Voisin nyt katsomaan. Heti kun Timo lähti kauemmas, rupesi tulemaan tässä kalaa. Voi perkele. Joo, ja mäkin suurisin sama kala. 160 grammaa. Affen. Jets, heti kun Timo lähti, rupesi tulemaan aivan saatana nopeaa kalaa. Kiitti Timo, kun tulit kivempi kun menit. Köhö.
Katsotaan vielä, kun kohta tulo kala. Tuut sä takaisin siihen mun nenän juureen. Tää on nimittäin vähän niinku hiljeni nyt jo. Mitä mä kuulen, että sä kävelet jossakin tässä lähellä? Äijää. Timo ninjailee siellä. Satana hipsuvarvas. Hipsuvarvas. No tämän kala mä otan vielä yhden. Tämä on... Affe. Joo, ja 2 minuuttia ei ole nyt. Affen 70 grammaa. Moikka Timo. Jätti oikein odottamaan. No menen siihen, mä menen vittuun. Yritän ottaa vielä yhden. Vähän niinku häirittävä, kun Timo on tuossa vieressä katsomassa silleen, hei, ei mitään, kalas tässä vaan, mä katson. Mä vaan katsoin, että sä et tipu sinne avantoon. Välistä vetäjä, saatana. No niin, vielä vois pilikki jossain tässä. Vielä kerki. Vitut kerkiä. Vittuun täällä. Kerkiä vielä. Yhden vetät. Joku kevyä. En riskeera. Se niin piti vaan porata siihen reikään lähteä sinne. Joku ansalokku. Astukaa tähän näin. Mä täytyy saada ilmaisia sijoituksia kohta. No. Onko Jussi jossain kaukana? En oo. Ei se kaukana oo. No löytäis vaan suuna. Tuone. Ihme sihauttelua. Kyllä. Mä lisää viinoa. Katsotaas nyt mitä se adressa on. Pitää seuraava kartta seurata vaan, että mihin aide menee. Näköjää. No, Timolla suurin kala. Vitun iso kuha. Voitin Timon, saatana. Yes. Kyllä mulla on ihan kala. Joo, seuraavassa mesta set. Ei merta. Tämä on Santerin toive. Santerin toive. Mikä toi? Kivasti niinku vieritetään nää syyt tästä nyt. Eikö? Santeri, oliks ihan pakko, hei? Ei mua kiinnosta, mulla on kalia. Mulla on viinaa vielä hetkeksi aikaa. Ei mullakin, hei muakaan kiinnosta. Noita korulla vammasta juoda. No ei tää nyt 30 minuuttia ottais paha. Okay, täälläkin on, saa kaikki lajit. Täältä on joku 94 grammainen kiiski. Vai pieni kiiski. En mä osaa tässä mennä muuta kuin saatana sinne yhteen paikkaan. Mä ajattelin mennä pitkästä aikaa tuonne ylään. Johonkin. Minä menen intuitioon. Katsoin kyllä mappia, mutta... Intuitio vie tuohon. Ei ku tuohon. Ei tulla samaan suuntaan. Mä seuraan tätä rastapopolousta, saatana. Mä oon vitun rasittava kartta. Tänne on vähän liikaa vasemmalla. Ja no. Tää jaksais juosta sen. Kävellään sitten. Niin. Mitäs täs iltakävelyllä saattaa? Hetkinen, vähän vasemmalla. Voi vittu. Jos se Timo on saatana ottanut samaan paikkaan kuin minä, niin haista kyrsää. Oho, en... Tuo... Piti karttaa klikata, eikä justiin tuonne
kaartaa ja tuon reunan väliin, että se ottaa saat eri... Hetkinen, mikään kohtaan tässä yrittäis. Nyt alkaa olemaan vissiin kohta matalin paikkaa. Pitää oikein tsiikata. Ei vittu, jaksa vieläkään kävellä. Eikö juosta? Pakko juosta, kun jaksa kävellä. Äsköhän kokeilla tuo. On kyllä perseestä tämä kävely saa. Kattoo kuinka helvetin matalaa tässä on. Tämä on mennyt sinne munuaiseen. Minä vähän paikka. Kun en mä osaa muuta kuin tähän mennä, saatana. Hilas se vitkutin vittu sieltä vittuu. Äijä. Noniin. No niin, nyt tulee kalaa sitten niin vitusti. Pitäisikö täällä niinku kalastaa pystyllä vai tasarilla vai millä vitulla? Jaa. Tasaria mä oon ainakin tässä käyttänyt. Jos ei siihen käy mikään, niin sitten voi pystyllä koettaa. On porannut kaksi reikää, saatana. Nyt mä kalaan ja nyt mä vedän kalaa. Luultavasti, toivottavasti. Mitä täältä muuten edes saa? Täältä saa... No eihän täältä mitään saa. Ei saa. Kokeillaan nyt sitten. Mä syytän Timo, että tasarilla tuu mitään. Ja Timo on heti vetänyt. Mitäs sitä vittua Timolle on siellä tullut? Kiiski. Oi heti. Tultiin mereen kalalle. Karalla. Yksi sai kiisken sitten ja voitti. Oho! Mulle tarttuu vahingossa joku kala. Mikähän tää on? Joku vitu kiiski se. Varmaan kiiski joo, tulee niin nopea ylös. Kiiskihän se oli. 14 grammaa. Jumalauta, kun melkein iso kiiski. Santeri on mennyt sinne oikeahan ahoin paikka. No vittu, kun tulis vielä jotain. Voi vittu, kun aina pitää pelin tökkiä silloin, kun joku käy kiinni. Onneksi sai saatana näpäytettyä justiin jotenkin. Tää varmaan irtoaa kuitenkin. Ah, mullekin tulee kaala. Jaha, Venne. 5-8-3. No niin. Hän vittu peli. 4-6-3. Eikö 4-3-6? Toinen joku. Ahven tämäkin varmaan. Minä vaihan jotain. 4-8-9. Just. Sanoin, että kalan kuin yhden kiiske, 14 grammaa. Jumalauta. Timo yrittää vissiin haukea tai taimenta. Miten? Ei. Miten? Ei. No eikö se kannatakin vielä. Mä oon niin paska kalastella nää tasareille. Vittu, kun pitää olla niin syvää, niin pitää koko ajan yrittää niin kuin eri syvyydestä sitten.
Sirjas, eikö mun kalat nyt tohon yhteen ahvenen? Jääkö tähän yhteen kiiske? Tämä merikalastus oikein onnistu, kun ei osaa yhtä. Samaa näin. Sepä. Puhukaa te vaan omasta puolestamme. No niin, puhutaankin. En näkään osata tätä yhtään se paremmin. Mä juoksin tänne puoli karttaa Timon perässä. No okay. Kyllä mä menin vähän niin kuin... Oli mulla tietty intuitio, mutta kun Timokin meni matalikkoon, niin mäkin menin matalikkoon. Ja vissi vaihtaa pilkkiä. Joo vittu, ei. Nosta nyt vittu siellä. Millä tasarilla sä Santeri vedät sieltä sitä kalaa? No mikähän tämä nyt on, tää hopea punainen. Se tasureista se yläriivis kaikki oikimmain. Ahaa. Okei. No mä testaan sitten sitäkin, kun mulla ei näillä ambulansseilla tuu mitään. Ambulansseilla ei tuu mitään. En mä kännissä ole. Olepa. Aina vittu pätkii, kun joku käy. Mikä vittu tässä on? Timo on ohjelmointijuttuja taas. Timo on syyllinen. Irtosi. Tää tulee niin pientä ahventa vittu merikalastukseen, että pienenee vaan koko ajan. Ahven 328. Vittu, mulla tuli 119. Piti vaihtaa tasurista vittu kulta pystyyn, että rupes tulemaan jotain. Mulla näppäs joku. Tai ei tullu. Ei tarttunut koukku. Inhoan tätä merikalastusta. Vittu mitä paskaa saa. Jos mä osasin, niin mä sitä, tätä sitten vihaisin. Tietenkin. Hyvä. Tätäkin on joskus sen tautta. No
meni Timon mieliksi. Vaikka eikö tämä ollut sun idea? Turpa kii. Mä en tunnusta mitään. Ei todisteita. Nee. Paitsi huomenna YouTubessa. Nee. Vittu, se oli vitsi saatana ja kukaan ei tajua. Ei se minä ole, sitä paitsi se oli vitsi. Jep. Minä olikin häviä. Ei tiedä vielä. Ei todella. Tietää. Kyllä merestä nyt voi saatana. 17 minuutista tulla isokin. Tai useampi, jos sattuu. Hyvä tuuri. Joku näppäs, mutta ei tarttu kiinni. Koska käsi lagaa. Käsilakka. Niin. Kestää niinku vitun kauan vetää tuo syötti ylös ja katsoa, että onko siellä syötti. No joo, sit ei kovin usein kannata edes kattoa. No, että on se nyt ikävä tyhjää koukkua tai koukku näkyvissä olevaa uittaa puolta. No joo. Se on niinku mun kummitatti sitten, että se kersana uitti vaan onkea pelkällä koukulla, kun se ei viittinyt laittaa matua siihen. Oi raukkaa. Vittu, oli 3 kiloa laihempi. No mä tein, mitä toi santeri tuoltakin kiskoo? Ahventa vaan. Piti vaihtaa kulta pystyyn, ettei rupes tuleen tällaista pientä. Ei ne tasuriin vittu käyny yhtä. Mulle tuli tasurilla 4 kalaa sitten loppu. No vittu, minä vaihan liitsiin. Olis se nyt kiva vittu mereltä saada jotain muutakin kuin ahventa. Vai onko tää rööri täällä vaan niinku ahven paikka? Niinhän se Timo sanoi. Kyllähän täällä kalaa pitäisi olla, mutta sitä en sit tiedä mihin. Ei. Täällä on joku suurströmmin peräkki seuraavaksi. Joku kaverit oli sitäkin vetänyt joskus mökillä. Ja jumalauta, mä nostan hattua jokaiselle, joka viitti. Jonkun oli kyllä pitänyt, en mä tiedä oliko niillä sitä lientä räiskynyt vai mikä, mutta joku vaan valitti, että vittu kun piti hyvä kollarit heittää menemään tämän litkun takia. Se nimittää se haju ei sitten lähde millään. Nee. Voi vittu, ahven 113. Voi kun sepä pikku paski on. Joo. Paino vittua mun merestä. Mun meri saa. Ja vittu, mä en sanonut vielä mitään. Muuta kuin jotain. Kiiski. Kiiski 400 grammaa ja 1 kalan osan.
14 grammanen kiiski. Ainut, mitä mä saan. Haistakaa vittu. Sekin on taitolaji. Niin joo, se Jussi on taas tuolla ihan alussa. Se ei ikinä lähde sieltä mihinkään. Vittu. Se kato on liian monta kertaa myöhästynyt punnituksesta, mutta ei enää riskejä. No vittu, meriennätys ahven, 710. Tulis nuankin isua, niin mä olisin hyvin häpi. Hyvin häpö. Häpö. Häpy. Oi vittu, miten täällä on jotain ylöspäin nyppäin ja saatana. Jumalauta, Santeri. Ei oo muuten muuta kuin ahventa saatana. 13 kappaletta. Mulla on edelleen se 2 kappaletta. Mikä tuossa äsken oli 4, mutta miksi mä taas 2? Mun kalat on kiiski, 1 kappale. Mikäs vittu tämä? Se. No ei vittu ahven sekin, saatana. On se nyt perkele kuin kalakelepo. Kun mä jo luulin, että olisi joku hyvä, kun tuo perkeleen jäykin vapa taipuu ihan perkeleesti, mutta se olikin vaan 500 grammaa sitten. Sad. Ei tuu kyllä yhtään niitä. No ei tuu. Vitun merimappi. Saldo on tähän mennessä 14 grammaa. Mulla on ehkä hyvä, ei ihan joku 500 grammaa itsellä. Ehkä 540 tai 550. Ei tuo, vaan tuo. No niin, joku muu kuin ahve. No. Taimen 1062. No niin. Mä en tee tähän reikä. Oho, oli hyvä.
Joo ei, nyt vaihdetaan paikkaa. Tää on kyllä vähän hiljaista. Kumpi siellä on ylempänä, Ade vai Timo? Minä vissiin, joo. Timo tossa niinku keskellä yhtään mitään. Irtosi. Tätä revitäänkin tyhjää sitten vuosi täältä ylös. Tää tulla joku jarrupala nyt. No mitä vittua? No pieni ahmo. Hirveetä lätinää kuulu. Lätinää? Niin. Mitä ihmeitä? Tota juuri. Se ei ollut kyllä mun tekemä. Muuten ihan hyvä. Tässä sentteri siellä oikein lätiset. Eihän minä mitään. Lätty lätisee saatana. Niin. Haluuks sä vittu turpa? Se vitun puuro syödään vikisemättä, saatana. Kyllä läiskä. Joo, mä vedän täällä kaikkia turpaa. Koko maailmaa turpaa. Koko maailmaa turpaa. Siihen menee miljoona vuotta ja miljoona kuukautta. Onko niin olematonta, kun pitää laskea tonne kaapelit tonne niin perkeleen alaan ja sitten kestää vuosi ottaa ne sieltä ylös. Kaikki aika menee tähän. Oi vittu, kun toi kellonkin paljon, mä kerkeen täältä enää pois. Sitten tulee tämmöstä saatanan pientä kalaa ihan kiinni. Mistä tuo ääni? Joo, mikä? Mä tiedän. Joku raahaamisen ääni. Varmaan minä. Mulla on toi kaljapäkki tuossa ihan vieressä. Raahine. Vitu raahine. Kun ei muista, niin ei muista. Emme osaa mitään englantia. Se on Jussi reikä. Ei ole kenen reikä. Saisin siis jonkun vielä, saatana. Mikä tulee? Ei tuu mitään, mutta kun haluaisin jonkun, että voitaisin Timo. Hyvällä tuurilla voi käydä. Todennäköisesti ei. Niin. No Jussi on hävinnyt. Ei ole mitään mahdollisuuttakaan enää. Kyllä. Kyllä se niin vaan on, että se oli siinä sitten. Tää vähän jonkun kannustaa teitä, saatana. Musta Jussi.
Vittu, minä mitään kannustusta harrasta. Vaarallista. Noin kesäkuumalla. Siellähän oikeasti paistaa aurinko. Onneksi minulla on sateenvarjo tuossa. Oi vittu, kun mä lähdin täältä taas aikaisin. Tuu tähän Jussin reijille norkoilemaan. Mä voisin sitten tästä punnituspuolen tältä puolelta. Tai en kyllä tiedä kerkeekö muuta kuin tehdä reijän, kun saatana pitää kävellä taas koko ajan. Timo on niin hiljaa, se varmaan vetää sieltä jotakin haukea, vetänyt viimeiset 5 minuuttia. No mä vähän luulen, että ei, kun se ei kerran ole punnitukseen tulos. Sitten ei. Äsken näppäs taas, mutta vittu kun ei osaa näpätä oikeaan aikaan itse. Haistakaa vittukalat. Lagaaminen on maksimoitunut. Yhden kolon vielä kerkeis. No joku yrittää tulla pintaan. Tuu sitten äkkiä sieltä. Ai vittu! Mitä tapahtuu? Kaadoin sekundääriviinat syliin. No niin. Elämä pilalla. Viidokki. No ei sen oikeesta. Pierrettääkin saatana. No niin. Anna palaa. Sitten on kuivaa itteni, saatana. Peli jatkuu niin kauan, että Timo kerkee punnituspaikka. Lähti muuten jatkuu vai? Kuulokepiua pois. Mikki on vielä kiinni. Odottakaa hetki. Noniin, kuule taas. No niin, print screenin paikka. Siinä kieltä kattaa aika muusta. Jee! On kolmas. Mulle joku tästä paskaa haventa. Jussi sai osallistumismitali. Jep. Tupakki ja kusitauko. Jaha. Sopii mulle, mulla on helvetin mulle hätäittely.
yllis. Nyt alkoi sellainen kohina, että kuulostaa, että Santeri oli takaosi. Joo. Kuikan salmi. Joo, tää näyttää ihan mielenkiintoiselta paikalta, koska kirjo ohi. Täällä on niin paljon vaihtoehtoa taas, että mitä hän nyt yrittäisi. Intuitiolla. Heitetään vaan jotakin sinne veteen ja katsotaan mitä tulee ja otetaan mitä sitten. Tää on kyllä ollut aiemmin, mutta... Oo. On. Oliko se tuolla alhaalla oikealla, mistä tää lähtee? Joo. Siellähän se. Eikö tää ole tuossa ylhäällä? En minä tiedä. Puolivälin tienalla. No, sitten sen näkö, kun yksi vielä saapuu. Jaa.